Oikein hyvää huomenta, iltaa ja yötä, YouTube. Nyt olisi aamupalan teon vuoro. Ajattelin tehdä leipää. Ja mä en itse asiassa ollenkaan nyt muista tällä hetkellä, että mitä mulla olisi tuolle leivän päälle. Mutta otetaan leipä pois pussista. Mä syön tästä nyt yhden tämmösen. Tässä joo, mä jätän vielä yhden. Tässä oli 6. päivä, me edetään nyt tällä hetkellä. Katsotaan. Itse asiassa 6. päivä. Mä olin ihan varma, että me ollaan noin jo 8. päivässä. Mä en tiedä miksi. Miksi mulla on taas juossut noin päivät eteenpäin tuo pääsisällä, mutta pistetään leipä kahtia, niin saadaan sitten paloja. Mä yritän keksiä teille vähän paremman paikan, niin te voitte keskittyä ihan täysin tuohon leivän päällisten asettamiseen. Joo, olisiko se jotenkin noin? Ai ette, tehän saatte ihan niinku paraatipaikan. Suorastaan, voiko se jopa olla näin hieno? Ajatelkaa, tässä on nyt leivät ja te näette niinku aivan niinku direct shotin. Mahtavaa, upeeta. Kerätään metukkaa. Sitten me kerätään. Hitto vielä, mulla olisi täällä tätä. Mulla olisi mitä maksa makkaraakin, mutta onko tässä päivältä enää? 21. päivä, sehän on vielä syötävä. Niin mut ei se oikein tumman leivän kanssa oo. En mä hae nyt semmoista. Joo, sit tietenkin flooraa. Ja maailman parasta juustoa, eli koudaa. No niin, nyt se siellä matkii jotain. Joo, ihan sama. Ei kai tässä sen kummosempaa. Ruvetaan mättäämään sitten tätä päällistä näihin leipiin. Mitä tuossa näkyy? Tuossa jotain punaista tuossa. Jaa niin, Hesburgerin mainos. On tuolla pöydällä. Tuolla on niinku toi ruokapöytä, ihan oikea ruokapöytä. Niin. Mutta joo. Mä olin tossa muuten tekemässä uutta videoa tonne YouTubeen. Tai siis renderoimassa vanhaa videoa, jonka mä oon joskus jotain noita ekoja testijuttuja tuolla OnePlus-puhelimella, OnePlus 6T:llä. Ja mä huomasin siinä, että mulla on faktat siinä kohtaa vähän väärin. Tietotekniikkajuttuja. Mä olin jotain, mä en oikeastaan tiedä edes, mikä sen aiheutti, että mä olin tein semmoisen videon. Tai kuvasin. Oikeastaan mä vaan testasin sitä sitä puhelinta. Mutta kuitenkin aiheena oli sellainen, että testata, että toimiiko SAS-levy, eli nykyinen SCSI-levy, tavallisessa 100-liittimessä. Mulla on semmoinen adapteri, joka on tarkoitettu SAS-levyille, johon toiselle puolelle sit saa tavallaan niinku 100 kaapelin kiinni ja virtakaapelin moleksin tai näin kiinni. Ja sehän ei ole tarkoitettu sitä varten, vaan se on tarkoitettu esimerkiksi tällaisia ohjainkortteja varten, joissa sitten on nämä SAS-liittimet erikseen. Ja siihen ei niinku saa sit sitä tyypättyä sitä levyä suoraan kiinni. Laitan nyt metukan suuhun. Niin se on semmoista varten. Mutta mä jostain syystä halusin kokeilla sitä ja eihän se tietenkään toiminut. Levyä ei tunnistettu. Mutta jossain vaiheessa mä voisin kyllä tehdä sit siitä ihan niinku, kun mulla on semmoinen ohjaankortti, niin mä voisin näyttää sitten, että mikä sen
pointti on yhden tärkeimmistä, eli kurkun. Joo. Jos mä oon miten kuivannut. Näähän ihan kondiksi, nää on jo valmiiksi leikattu. Siis nää on näitä ekstra. Joo, niin mä nyt sit päätin, että en mä sitä videoa julkaise, kun se on aika tyhmä. Siis just sen takia, koska ensinnäkään se ei toimi. Ja se kesti 20 minuuttia. Mä teen siinä jotain muutakin. Se on ihan... En tiedä. Mut joo. Mä kankeloin sen sitten tosta työlistalta. Hytkekurkku. Minä ajattelin nyt sitten jonkun täytevideon kuitenkin tehdä. Niin olko se sitten tämä. Kun valmistetaan tämmösen niinku Jannen kokoinen aamupala. Yksi tommonen reikä leipä. Koneessa on puhtaita välineitä. Se pitäisi tyhjentää. Mutta ei nyt näin. Sunnuntaina töitä voit tehdä. Mun mielestä nyt on sunnuntai. En kyllä sano, mulla on noin päivät niin sekaisin, että en varmaksi voi sanoa. Oliko se sunnuntai? Näkehän sen tästä kellosta. Sunnuntai. Jaana 6 lukee siinä. Kellossa. Joo, mulla toi Gear Fitti, kun mä käytän semmoista OpenFit-sovellusta tuossa puhelimeen ja tämän Samsungin laitteen tai kellon välillä siihen paritukseen, niin se ei sit tue kellon kielitiedostoja, vaan se näyttää kaiken englanniksi. No, kyllä mä onneksi niillä pärjään, tai tuolla englannillakin pärjään. Ymmärrän sitä sen verran, että tiedän missä mennään. Kelloformaatti on kuitenkin 24 tuntia, että sen se osaa kuitenkin. Mut semmoista sovellusta on pakko käyttää sitten tän kellon kanssa, koska se sovellus, millä tää niinku kuuluu oikeesti parittaa, niin toimii vaan Samsungin puhelimissa. Mutta sen on sit joku haksannu ja tehnyt siitä sit semmosen open source-versio. Kello on itsessään, ei tarttenut mitään niinku firmistä tai muuta päivitellä. Se oli vaan niinku se softa, minkä kautta se tehdään se paritus. Noin! Hei! Nyt minä näytän. Noin. Siinä ne nyt ovat. Eikö se ole nätti? Ja tuolla on Nessu ja tuolla on Alkon kassi. Siellä oli se jouluviina ja joku lahja. Ja tuolla on tommonen. Mut se ei oo oikeesti mun. Mut se on tyhjä. Siinä on tarkoitus laittaa tyhjiä. Joo. Nessu on leikkynyt. Se ei sais. Joo. Muovipusseilla ei saa leikkiä. Se tukehtuu niihin kuitenkin. Ja mä pidän tyhjät täällä roskiksessa. Koska mä pidän roskista tuolla. Mä pidän roskista niinku muovipussina vaan. Koska se täyttyy äkkiä tällaisista näin. Ja tommosista. Mutta joo, hei. Nyt pitäis keksiä ton kanssa jotain juotavaa. Jos mulla on maitoa, niin mä teen kaakaota. Mulla on. Mä olisin voinut tuota paprikaakin kyllä laittaa. No.
Sitten mä meinaan testata jossain vaiheessa tämmöstä. Mä teen siitä kyllä videon, koska mä en ole ilmeisesti ikinä syönyt poroa. Nyt tulee sitä syötyä. Mä en ainakaan tässä muodossa. Että... Joo. Tässä muuta. Yes. Mut mulla on maitoa. Yes. Ja sit koneesta pitäisi löytyä tuoppi. Siinä on eilinen aamukalla. Nessu syö siitä. No ei se kyllä enää syö, mutta eilen söi. Eilen söi noita rasvoja tosta. Nuoliskeli. Joo. Itse asiassa tämä kannattaa tehdä aina, kun astianpesukoneesta, vaikka on puhdas, niin kannattaa se huuhdella. Koska siinä saattaa olla pesuainejäämiä. Noin. Pesuainejäämiä. Mä laitan teidät tohon, niin tulee vielä siistimpää kuvakulmaa, kun maito menee tuonne lasiin. Sitten tulisi semmonen hieno hidastuskin. No varmaan kaadan nämä maidot tuohon kameran päälle. Nyt mulla on ihan oikea kamera käytettävissä tai käytössä taas, että Joo. Ja sitten kaakao. Tämä on takaisin. Kuten myös tuo voi. Se jää nyt ilman sitä voljota, mutta jääkö... Onks mulla kaakao? Ja sekin vielä on. On, mutta hyvin vähän. Kyllä täältä vielä 1,5 litraa menee. Tulee. Saatte katsella nyt sitä maitoa, kun tästä tarvitaan 2 kättä. Mikään ei onnistu yhdellä kädellä, niin kuin sankari sanoo. Koitais kaataa noin kaikki tuonne. Mä menen tuohon lavuaarin puolelle kaatamaan. Täällä on niin vähän. Taita veitsiä, eli ruokaveitsiä. Se on paras tapa sekoittaa kaakao isossa mukissa. Tää on tämmöstä halpaa paskaa kaakaota, mikä vaan jää tohon perkele leijumaan. Mene nyt saatana. Tähän sopis Niilon ääntö. Pitäisikö tällä lähteä päivä käyntiin? Olisiko hyvä? Olisiko konaa? Joo, katos, joo. Ja imasu. Just, joo. Okei. Okay. Ja siitä ei kun herkuttelemaan, pus kiinni. Heipä hei.